Olen aika lailla kallistunut siihen, että mä tulen ottaa koronarokotuksen. Sen enemmän mä luen koronarokotuksista, niin sen enemmän mä kallistun sille puolelle, tai on syy, miksi mä oon kallistunut tälle rokotuspuolelle. Ja se johtuu siitä, että mä tiedostan, että maailmassa on ollut monia sairauksia ja viruksia, joilla on sitten rokottamalla vaan päästy eroon. Ja tämä vahvasti näyttää siitä vahvasti tieden pohjalta, että tämä koronavirus on yksi näistä. Että kun mä saisin rokotteen, mulla olisi itsellä vähän turvallisempi olo, mä pystyisin jatkaa sitä mun vanhaa elämää. Ei tarvitsisi pelkää niin paljon koronatartuntaa. Toki koronarokote itsestään takaa sitä, että sä et voisikin sairastua siihen, että luonnollisestikin turvavälit ja maskit pitää, mutta se antaa mulle vapauden matkustaa esimerkiksi, nähdä kavereita. No mä lähettäisin sellaisen, itse asiassa jos pitää olla oikeastaan ihan reellinen, niin mä kuulun itsekin aika pitkään siihen ja voin sanoa, että mä kuulun edelleenkin, mutta mä oon nyt kuulun, jotka empii, mutta jotka ovat tällä hetkellä kauhistuneet siihen rokotuksen puolelle. Ja se syy on se, että sen enemmän mä oon tutkinut, sen enemmän faktoja mä oon saanut rokotuksesta, sen enemmän mä oon ollut lähempänä ottaa sitä rokotusta. Ja se johtuu vain yksinkertaisesti siitä, että maapallossa on ollut monia sairauksia ja viruksia, mistä on päästy eroon rokottamalla. Aika lailla se suurin syy, miksi mä lähdin NPA-alusta pitäen, oli se, että ehkä se väärä tieto tai se tieton, faktojen tietojen vähäisyys, mitä mulla oli. Ja nykyään kun somessa kaikilla on omat Facebookit ja kaikki on somelääkäreitä ja tutkijoita, niin sit helposti tulee se, sen enemmän sä luet asiasta, sen enemmän sä uskot, se pätee myös silloin, kun asia on tällainen ja keksitty juttu ja asia on ihan fakta. Eli alussa mä empin sen takia, koska mä luin paljon tällaisia hulluja tarinoita ja mitä kaikkea se aiheuttaa ja diipedään, mutta sen enemmän kun mä oon lukenut, niin sen enemmän mä oon ollut sillä, että kyllä mä varmaan otan sitten.